Mä olen Noora Tilus ja mä olen copywriterina täällä Turun palvelutuotannossa. Työ on hirveän monipuolista, että meidän asiakkaat on ihan laidasta, laitetaan pienistä maanrakentajista vaikka isoihin IT-alan yrityksiin ja heille tehdään sit tosi monenlaisia toteutuksia ihan kotisivujen suunnittelusta ja tekstisisällöistä uutiskirjeisiin, artikkeleihin, blogiteksteihin, somesuunnitelmiin ja markkinointikampanjoihin tai ihan mitä vaan asiakkaat tarvii, niin oikeastaan pystytään toteuttamaan. No varmaan just toi monipuolisuus, että asiakkaat on niin erilaisia, että pääsee itsekin perehtymään ihan erilaisiin aloihin ja sitten pistämään itsensä sen asiakkaan saappaisiin ja katsomaan sit sieltä näkökulmasta sitä, että mitä mä haluaisin, jos mä olisin ostamassa tätä palvelua, niin tosi semmoista haastavaa. No olen pyrkinyt olemaan vähän erossa taas tietokoneesta, kun sen ääressä tulee istuttua aika paljon töissä, että muun muassa teatteria ja liikuntaa vähän laidasta laitaan harrastan, että juoksen ja sitten mielen mukaan sitten mitä muuta milloinkin tekee mieli tehdä.